hän on nyt aika tarkkaan 6 tuntia vanha. 6 tuntia. 6 tuntia vanha. Odotetaan, että isi-pappa ilmoittelee ja että pystyy tulemaan juttelemaan vähän. Odottaa, että isi-pappa eli Ali tulee ilmoittaa kännykällä, että se pystyisi tulemaan tuohon tietokoneelle vähän katselemaan videon kautta meitä. Nyt sillä on yhteensä 3 lasta. Ja mulla on 2. Et arvaa kuinka monta isosiskoa tällä on tällä vauvalla. 7. Ei, kuinka monta Alilla on? 3. Ja kuinka monta tyttöä hänellä on? Tai lasta ennestään? 1. Oli Eerit ja Vigdis, eikö se ollut? Joo. Ja sitten olet sinä. Tää vauvalla on 3 isosiskoa. Laita vaan pois.